Morjesta ja tervetuloa mukaan uudelle videolle. Tällä kertaa tehdään tämmönen pikainen tuoteesittelyvideo. Ja kyseessä on tämmönen Datobossin kannettava virta-asema. Eli 2009 wattituntia sisältää tämä virta-asema. Tässä on USB-ulostulot, USB-C-ulostulo. Sitten 12 voltin ulostulot kans. Se oli se 5521 liittimellä, millä tuosta saa kans sähköä ulos. Ja lisäksi täällä takana on tässä on sisäänrakennettu siniaaltoinverteri. Eli saat täältä ihan 230 volttia sähköä normitöpselillä ulos. Ja 1000 wattia on maksimi teho, minkä tämä pystyy antamaan. Eli kaikki alle 1000 wattin ja 1000 wattiset laitteet niin pystyy tällä käyttämään. Kevyemmän kahvinkeittimet, telekkarit, hiuspuhaltimet, läppärit ynnä muut kamppeet pystyt tällä käyttämään. 2 ulostuloa. Sitten sisääntulot on täällä takana, niin aurinkopaneelin lataus ja sitten roikalle tämä tulee paketissa mukana. Eli kun lattaa tuon laitteen, niin tuolla roikalla. Melko nopeaa latasi tämän, kun tuossa kokeilin, en kellottanut kyllä, mutta ei mennyt montaa tuntia, niin tämä oli täynnä. Tuosta laitetaan päälle tämä masina ja se näyttää näytöllä akun varaustason, eli nyt on 99 pinnaa. Sitten sisääntulovirran ja myöskin ulostulovirta, että paljonko sekin kyseinen laite kuluttaa. DC-ulostulo, jos haluaa päälle, niin painaa DC-nappia, ja sitten jos haluaa täältä töpselivirtaa ottaa, niin piettää on-off-nappia päällä. Niin nyt alkaa täältä tulemaan virtaa. Minä en hirveän paljon ole tätä ehtinyt vielä käyttää, mutta äsken ennen kuin tuli tänne rantaan, niin kokeilin tuolla ylhäällä pölyimuria pyörittää. Ja hyvin lähti käymään. Eli jos sulla on esimerkiksi joku eräkämppä tai mökki, missä ei ole sähköjä esimerkiksi, niin oivallinen valinta tämmöiseksi sähkön lähteeksi sinne. Pystyt lattaan puhelimet, käyttää läppäriä, telekkaria pyörittää ynnä muuta, mitä tuommoista pienlaitetta tuleekaan mieleen. Miksei sillä pystyy vaikka autoa lattaa, myös sattuu, että akku loppuu, niin muuta kuin tökkää töpselin laturia ja lattaa autoakun. Tai sitten esimerkiksi retkipakuiluhommissa varsin varteen otettava vaihtoehto, että simppeliin kokkoon menee yllättävän paljon virtaa. Niin kuin sanoin, niin 2009 wattituntia ja 1000 wattia maksimiteho, ja tämä painaa 18,5 kiloa, 18,45. Näitä kamppeita on myynnissä tuolla Datobossin verkkokaupassa ja koodilla Olli Kaarlejärvi saat 10% alennusta. Tämä on pikkusen päälle 300 maksaa, eli ei ole hirveän kallis, ilmaiset toimituskulut ynnä muuta. Käykähän kahtomassa. Käykähän kahtomasta kapistusta, ja todennäköisesti minun videollani tämä laite tulee olemaan käytössä telttareissulla ja sitten noilla eräkämppäretkillä. Se unohtui sanoa, että käyttölämpötila tällä kapistuksella on -10, olikohan se 45 lämpöastetta vai 60 lämpöastetta. No ei niin lämmintä Suomessa tule, etteikö tätä voisi käyttää. Ja varastointilämpötila oli -15 sitten ylöspäin. Minä pistän tuohon videoselostukseen linkin Datobossin verkkokauppaan ja myöskin sen alekoodin. Niin. Menkäähän linkkiä pitkin verkkokauppaa ja käykää katselemassa. Siellä on tosin myös kaiken näköisiä LiFePO 4-akkuja ynnä muuta tarviketta. Että. Paljon muutakin kuin näitä, mutta tämä on varsin mielenkiintoinen laatikko. Kiitoksia, jos jaksot katsoo videon tänne loppuun asti, ja palataan juttuun seuraavassa jaksossa. Morjens!